Veisuli, Veisuli. Morjesta vaan kaikille. Lämmintä piisaa. Kesäkalastus on käsin kosketeltavissa suurin piirtein. Ja täällä istutaan Kallen veneessä ja tänään on tarkoitus turinoida pikkasen kesäahvenen kalastuksesta ja tekniikoista ja vieheistä ja välineistä ja minkälaisilla systeemillä siihen pääsisi kiinni. Näinpä. Mites lähdetään liikkeelle yleensä se helpoin ja suurin ja eniten askarruttava kysymys, että minkälaisilla välineillä näitä vieheitä tuonne pitäisi sitten kylvää? No, ahvenen kalastukseen kannattaa valkata vähän pitemmän sortin vapa, eli plus 7-jalkainen. Eli matalan veden kalastuksessa pitempi vapa. Saa olla pitempi vapa. Käytetään paljon semmoisia vieheitä, missä saadaan etua, kun pystytään heittämään pitkiä heittoja. Se vavan mitta auttaa taas sitten siihen. Vavan toiminta olisi hyvä olla tämmöinen suhteellisen pehmeällä kärjellä. Pehmeäsuinen kala. Pehmeäsuinen kala. Me saadaan tartutettua se kala paremmin ja sitten kun se kala tarttuu, niin se vapa joustoo mukavasti, että se ei pääse hakkaan itteensä irti. Mutta saa olla myös tämä tyviosa suhteellisen jämäkkä, eli suhteellisen nopea aihio kumminkin. Että sanotaan semmoinen vapa, mikä taipuu ihan täältä tyviosasta, niin se on hirveä heittää. Joo, ne keinot ei ainakaan hirveän tarkkoja ole. Ei ole. Että yleisvapana pärjätään semmoisella, millä pystytään kalastamaan monipuolisesti. Sillä samalla vavalla pystytään kalastamaan sitä syvästä vähän jikihommalla. Ja sitten pystytään täällä matalassa hyödyntämään hyvin näissä vaapubleidi-lippahommissa. Eli sanotaan, sillä samalla vavalla pystytään sitten hoitoon koko tämä homma. Mites siimapuoli, kelapuoli sitten? Matalassa sinne tulee vähän eroa. Joo, kelapuolessa oikeastaan tonnin vai 2-tonninen runko menee jopa 2,5-tonninen. Riippuu vähän kelamallista. Yleensä tonninen ja 2-tonninen aika pitkälle samalla rungolla, eli siinä 2-tonnissa on pikkusen siimatilavuutta lisää ja se toimii ihan loistavasti siinä. Siimoina käytetään kuitusiimoja. Tässä matalan, yleensä kun tämä lämpöisen veden jakso kalastetaan suhteellisen matalasta ahventa, niin tässä ei ole haittaa, vaikka se siimo olisi pikkusen pykämää vahvempi kuin taas tuossa normaali jikikalastuksessa. Eli siima voi olla hyvin 0,13-0,12 ja sitten taas jopa 0,15. Eli ja ei, kuitusiima ei, ihan ehdottomasti. Eli ei kuitusiima ihan ehdottomasti, että kun käytetään suhteellisen pehmeitä vapoja ja heitetään monesti kovemmassakin tuulessa sivutuuleen, jos meillä siinä on sitten vielä monofiilisiima, niin se joustomomentti tulee sitten vavan kärjestä ja sitten tulee sitä siimasta ja pitkältä tartutus. Niin ja se tuntuma kalastuksessa on aika huono. Kyllä. Et käytetään tuloksellisesti nykyään fluorokarboneitakin heitoissa, mutta jos setti pitää tässä nyt nimetä tämmöiseen kalastukseen, niin ilman muuta kuitusiima 0,12 ja 0,15. Sen takia tosiaan pikkusen vahvempi siima kuin taas tuossa normaali jikikalastuksen syvässä, että se kuitusiima pikkusen kantaa näitä vieheitä pitkältä matkalta, kun se ei ole ihan superohut. Ja perukkeella on tärkeä rooli. Perukkeella on tärkeä rooli, että kuitusiimahan itsessään tämmöisissä kivikoissa ja muissa ei oikein tahdo kestää tämmöisiä leikkaavia osumia, niin fluorokarbon peruke, jos kalastetaan puhtaasti ahventa, niin 0,40-0,45 on tässä matalan kalastuksessa hyvä. Ja jos on semmoinen vesistö, missä on haukia, niin sitten suosittelisin käyttämään puhtaasti yksäijät titaniumia, löytyy hyviä vaihtoehtoja, tai sitten ihan perukemateriaalista tehtyä peruketta. Mikä sitten oikeasti kestää niitä hauen hampaita? Tuo 0,40 fluorokarboni menee kuin napspoikki, kun se saa siihen ikävästi hampaan. Se menee kuin napspoikki, kun sattuu vaan. Se voi kestää 10 haukea, tai sitten voi 10 haukea mennä naps vaan poikki. Jokainen kaikki. Se riippuu pitkälti sitä, mitä se viehet suuhun asettuu, mutta hauki pitäisi olla vesillä, niin tuo fluoro ei oikein riitä siihen. Ei tahdo riittää, juu. Ja sitten jos se vedetään sinne ihan ääripaksuksi, milli, 1,2 milliä, mikä rupeaa sitten jo kestää vähän haukihommissa, niin sitten se on taas jo huomattavasti epäkäytännöllisempi ahvehommassa kuin taas perukemateriaali. Se vaikuttaa vähän vieheen uintiin, sen paksunen peruke. Kyllä. Sitten viehe puolesta. Nyt tämmöisessä kesäisessä ahvenen kalastuksessa, niin vaikka se jiki on niin kuin sanotaan ympäri vuoden olevassa ahvenen kalastuksessa varmasti se ehkä tehokkain viehe, voi toimia myös hyvin tällä lämpöisen veden aikaa, toimiikin,
mutta kovat vieheet kyllä haastaa tässä lämpöisen veden kalastuksessa jigit kyllä tosi kovaa. Kyllä monta kertaa on niitäkin päiviä, kun jigi jää ihan kakkoseksi siinä leikissä, mutta siis se riippuu varmaan vähän päivästä ja paikasta ja ajankohdasta, mutta kyllähän jigilläkin pystyy kalastamaan matalasta kyllä halutessaan. Sanotaan näitä, jigillä saa aika usein kalaa, mutta se on lämpöisen veden aika on tosi harvoin paras. Niinpä, se just näin menee. Mutta siinä on sulla vähän semmoisia omia suosikkeja kovaviehen puolesta. Että. Kyllä. Että tosiaan tämä kovaviehen puoli, itse tykkään kalastaa paljon, varsinkin kun kalastaa on tosi matalasta, niin pyrin kalastamaan semmoisilla vieheillä, missä sen vieheen kelausnopeus ei lisää sen vieheen syvyyttä. Kyllä. Eli silloin tulee tosi hyvin käyttöön tämmöiset niin kuin turpalaputtomat vaaput, tai tämmöiset, no vaapuiksi näitä nyt voisi sanoa, sieltä löytyy lemppareina on tämmöinen Rapalan Ripping Wrap, näitä löytyy 5-6 senttisinä, taitaa olla pienempiäkin malleja, mutta on nelonen ja taitaa olla seiskakin, mutta varmaan ehkä ahvenelle, niin mutta nämä 5-6 senttiset toimii kummakin loistavasti. Ja näissä tosiaan, näissä ei ole semmoista niin sanotusti nokkalevyä, eli näidenkin ominaisuus on se, että kun me kalastetaan nopealla temmolla, kelausvauhti on kova, niin tällä pystytään tulemaan aika pinnassa tällä vieheellä. Sitten on, jos käydään tätä niin sanotusti kovien vaappuvieheiden muita malleja läpi, on paljon tämmöisiä pikkuvaappuja, on esimerkiksi tämmöinen kuin UL Crankki. Tämä on nyt tämmöinen perinteisempi pallomallin vaappu, jossa on nokkalappu. Ja varsinkin jos kalastetaan tuommoisia 2 metrin kivikoita, tämän tyyppisiä, että se uintisyvyys osuu juuri tämmöiseen 1,5–2 metriin, niin tämä on aivan loistava viehe semmoiseen. Tuossa on vielä aika kova kellutus, että tuota pystyy tuomaan matalammassa kyllä kiinni, mutta siis se, että tuo on ihan korkki. Se muistaa vaan tosiaan, että silloin kun käytetään turpalapuisia vieheitä, niin hitaassa kelauksessa te saatte sitä viehettä ylös. Ja taas noissa blade- ja nokkalaputtomisvieheissä, mitä lujempaa kelataan, niin sitä ylempänä se tulee. Eli vähän viehe- tai paikkatyypistä riippuen valitaan myös näitä kovia vieheitä. Tuossa on vähän vastaava vaappu, mikä on kans ihan lemppari. Tää on semmoinen kuin Shadow Wrap Fat Jack. Äärettömän hyvä, vähän pikkusen vielä syvemmälle menevä, mutta sanotaan 1,5–2 metrin kivikoihin niin kuin lujalla kelauksella äärettömän toimiva. Ja sitten tulee näitä perusvieheitä muita tässä, mitkä toimii. On tämmöisiä vähän matalemmalla uivia. Näiden uintisyvyydet menee jo siihen 1,5–1,5 metriä, eli pystytään kelaamaan ihan suoralla kelauksella järkevästi suhkot matalasta. Tämä on semmoinen Shadow Wrap Shad malli, hieman isompi profiilinen viehe, ja nämä on nimenomaan sitten sen tyyppisiä vesistöjä enemmän, missä syö ahven niin kuin tankkaa isompaa täkyä. Särkee muikkua. Tyypillisimmillään tuo koko luokka on ollut erittäin hyvä Saimaalla. Kyllä. Et näiden viehetyyppien, tämän tyyppisten vieheiden, esimerkiksi niin kuin tämä Shadow Wrap Shad ja sitten tämä Team Esco, nämä on loistavia vieheitä. Näiden uinti on vähän pehmeämpi niin sanotusti, että jos ajatellaan, että itsellä ainakin niin kuin se ihan lemppareina ahvenviehe on tähän lämpöiseen aikaan semmoinen mahdollisimman koliseva, tärisevä viehetyyppi. Ja nämä on pikkusen pehmeämmällä uinnilla. Sitten sieltä löytyy muita vaihtoehtoja. Lippapuolta. Siinä on semmoinen kuin Komukuspinni. Näitä löytyy muutamia eri painoja. Ja nämä on omassa käytössä, tämä lippaperse ei ole se ääri supermatalan lempparivieh. Koska näissä on painoa vähän enemmän, mutta heti kun mennään kalastaan vähän syvempään veteen, meidän on tavoite päästä saada sinne vähän melskettä sinne pohjalinjaan. Taikka sitten kalastetaan esimerkiksi ajoelta ahventa, että me kalastetaan ihan pinnasta. Tämä on äärettävän hyvä niin kuin suoran kelauksen vie. Se missä me ollaan onnistuttu aika hyvin noissa, niin tuolla pystyy tosi hyvin haravoimaan. Että se ajatellaan, että nyt on matala ja sitten siitä lähtee jyrkkä penkka, niin pystyy pompottamaan penkkaa alaspäin tai tulla ylöspäin sieltä. Just näin, että pystytään saadaan nopeasti sinne pohjalinjaan, niin toimii äärettömän hienosti. Jikin korvikkeena.
jikin korvikkeena ja sanotaan nämä kaikki viehetyypit, ikänä ei kannata ajatella sillä, että on joku viehe, mikä on aina hyvä. Ei. Että aina pitää olla jikit, aina pitää olla nokkalaputtomat vaaput mukana ja mieluiten bladeit mukana ja sitten valkkaa muutama hyvä vaapu, mikä luottaa. Ja sitten on vielä tähän kesäaikaan yksi äärettömän hieno kalastusmuoto ja myös äärettömän tehokas on pintaviehekalastus. Eli sieltä löytyy muutamia vaihtoehtoja. Tässä on skitter poppi ja tämän idea on tosiaan se, että kalastetaan ihan pinnasta. Ja monesti juuri parhaimmillaan aivan tyyninä kesäiltoina niin älyttömän hienoa kalastaa. Siis se tärvit on ihan hysteerisen upeita, kun se näkee kaiken tunnon lisäksi. Kyllä, aivan niin kuin sanotaan se, että se teho plus kalastus niin kuin hienous, niin siinä tulee kyllä hienot elementit esiin. Sitten siinä on vähän legendaarisempaa syvännemallin sadrappia. Tässä on 8 sentin RS sadrap kovilla kuulilla. Näiden tehot enemmän sitten, kun kalastetaan pikkusen syvemmästä. Pitkä turpalappu ottaa aika hyvin heti syvyyttä. Ja nimenomaan kalastetaan tuommoista 2-3 metrin vettä, niin nämä tulee siihen sitten oikeaksi. Ja tuossa uistelussa, kun haravoidaan paikkoja, niin lyhyellä siimalla aivan, niin mainioita aivan loistava, pelejä. Aivan loistava väline siihen on. Oh. Siinä on aika mun mielestä tuommoinen peruskattaus, mitä me lähdetään tänään vähän vertailemaan ja testailemaan. Eli meillä on, hei, yksi vielä tärkein, ihan oma lemppari, no niin. Lemppari viehe meinas jäädä täysin pois. Eli blade-tyyppiset vieheet. Eli tässä on Stormin blade. Näitä löytyy kolmea kokoa. Se on 7,5 grammaa ja 13 grammaa sijaan. Joo, ja sitten tuli uutena semmoinen kuin 10 grammanen versio. Eli välikoko. Kyllä. Tässä ei kannata välttämättä, itse tykkään kalastaa aika paljon tällä 13 grammasella, vaikka tämä on kaikista painavin näistä, myös tosi matalaa. Ja perustuu siihen, että kelataan aika kovaa vieheitä ja me päästään tälläkin tuleen siitä, sanotaan ihan parin 30 sentin vedestä kyllä yli. Nostaa vähän vapaa ja antaa vauhtia vaan tarpeeksi, niin päästään hienosti tulee. Heittopituudet vaan kasvaa, sitten jos otetaan sivutuulessa heitteen suoraviivaisia heittoja, niin me saadaan niin kuin laakempia heittoja heitettyä näillä pikkusen painavemmilla vieheillä. Tuo on todella monipuolinen viehe siis omalla tavallaan, että pystyy kalastamaan kaikki penkat ja kaikki muut samalla vieheellä. Kyllä, ja pystytään kalastamaan. Tuossa kun ruvetaan kalastamaan, niin käydään vähän tekniikoita läpi. Pystytään kalastamaan supermatalat, mutta pystytään kalastamaan myös penkat vähän niin kuin jikittämällä. Joo. Eli tuodaan sitä rinnettä pikkuhiljaa. 2 vetopistettä. Eli takimmainen vetopiste, kun blade menee enemmän nokalleensa, niin uinti on vahvempaa, hakkaa vielä enemmän. Ja kun pistetään etumaiseen reikään, eli painopiste tulee enemmän tasapainoon, niin uinti vähän vaimenee. No. Yleensä mitä lämpöisempi vesi, mitä aktiivisempaa kalaa, niin pemputus saa olla sitä kovempaa. Ja kun kala on passiivisempaa, kalastetaan vähän syvemmästä, niin silloin taas monesti toimii paremmin, että se on vähän vaimeen. Yhdessä vieheessä monta viehettä. Kyllä. Ja määrittäisikö me näillä vähän opetteleen onkimista ja katsotaan, että mikä on päivän kovin viehe. Katsotaan. Se on se blade, on siellä roikkunut jo koko se päivän. Se on valmiina. En mä sitä heitä sitten olle. Ei, vaihda sä. Mä teen vieheralle ja sä poimit kalat. Katsotaan, kuinka siinä käy. Eikä lähdetään mä luulen, että mä heitän nyt rippin räppiä ja mä luulen, että mä otan ton 6-senttisen. Se lentää vähän paremmin ja sit sille saa antaa vähän enemmän vielä runtua. Runtua, joo. Katsotaan, miten käy. Siinä on komea kivikko vieressä. Siitä me aloitetaan onkiminen ja katsotaan, laitetaan vieheet pakkiin takaisin ja ruvetaan siitä sitten onkin hommiin. Mä rupean siivoon, sä voit ruveta kalasta. No niin, näin me tehdään. No niin, nyt ollaan päästy siihen pisteeseen, että ruvetaan vähän katteleen itse tätä kalastusta ja nimenomaan näitä kalastuksen paikkatyyppejä, minkämoista paikoista me päästä sitten tätä ahventa kalastaa ja koko ajan on jauhettu tämmöistä tuulen alapuolisesta kalastuksesta ja kerrotaan pikkusen vielä, mitä se tarkoittaa
tuulen alapuolella oleminen. Lähtökohtaisesti tuulen alla oleva kalastus on sen takia tehokkaampaa, että se monesti kuljettaa sitä kalaa sinne. Ja se on äärettömän paljon, se kala ei ole niin arkaa kuin siellä tuulen yläpuolella. Ja se tuulen alapuolen ei tarkoita aina sitä, että me mennään sen aina sinne, mihinkä se tuuli käy, vaan me luetaan koko matkan, mihinkä se tuuli menee, niin luetaan koko matkan niitä suojakerroksia ja kivikoita, mitä siinä matkalla on, missä vähänkin vesi vaihtuu. Esimerkiksi nyt me ollaan melkoilla tuulen yläpuolella, ja tässä on nyt ensimmäinen tämmöinen matalan kivikko, mikä tässä selällä on, niin tähänkin se kumminkin se tuuli toppaa, ja tuulen yläpuolinen alue on tossa, mihinkä mä nyt heitän tämän vieheen. Elikkä kokonaisvaltaisesti tämä kalastus tapahtuu niin kuin se ei aina tarvi olla siellä ihan äärituulen alapuolella, mihinkä se tuuli menee lopuksi, vaan ihan järjestyksessä lähtee kattoon, että mikä alue se on, mihinkä se kala on pakannut. Ja se ei tarvi mitään muuta kuin pikkusen se vesi vaihtua, niin se on potentiaalinen kalapaikka. Ja nyt kun me ollaan tämmöisessä ensimmäisessä paikassa, mihinkä meillä vähän tuuli käy, me ollaan suhteellisen ylätuulessa, eli tässä on tosi mieto tuuli, mutta tämä on ensimmäinen selkeä suojavalli ja kivikot, mihinkä tämä tuuli osuu. Niin nyt kun me lähdetään tätä kalastaa, nyt me ollaan parkkeerattu vene tällä, että me ollaan suurin piirtein sivutuulessa. Yleensä ankkuroidaan vene niin, että se jää 45 asteen kulmaan suurin piirtein niin kuin alatuuleen se paikka. Ja toki tässä heitetään nyt heittoja vähän ympäriinsä, kun tämä kumminkin rikkoo tämä vesi tähän. Hyvin tämä tuuli rikkoo hyvin tähän kivikkoon, niin tämä heitetään ympäriinsä, mutta yleensä ottaen se aktiivisin kala on tuossa tuulen yläpuolella. Elikkä lähdetään kalastamaan toi, mihinkä toi tuuli käy näihin kivivalleihin, niin toi tuulen yläpuolinen alue on se, mitä lähdetään ensimmäisenä kampoon. Ja siitä sitten järjestyksessä katsotaan. Ja tuon ihan äärimatalaa tuo, kun 20 senttiä vettä, mihinkä mä nyt heitin, niin mä joudun tuomaan tosi lujoa tätä pleidiä tuolta pois. Ja sitten kun pikkusen syvenee vesi, voi ihan pikkusen rauhoittaa kelausta, että se ottaa tuohon pikkusen alemmas ja taas tuodaan lujaa. Heittosuunnat aina sen mukaan, että silloin mitä kovempi tuuli, niin sitä enemmän kalastetaan niin kuin myötätuuleen ja 45 asteen kulmaan niin kuin alatuulen puolella, koska se on mukavampi heittää. Nyt kun meillä on optimi olosuhde, että ei käy juurikaan tuuli, niin tässä voidaan kalastaa ihan sivutuuleen ja jopa vastatuuleen tosi laadukkaasti. Että sillä ei niin hirveän suurta merkitystä tässä ole, kun me lähdetään näitä kivikoita kampeen tämmöisessä tummissa vesissä, että mistä suunnasta me se heitto heitetään. Mutta toki tämmöinen kivikko, kun tämä tehokkaasti kalastetaan, niin tämä joudutaan ottamaan parilla kolmella ankkurilla eri suunnista. Mutta yleensä ottaen itse, kun tämmöisiä kivikoita heitän, niin 3-4 heittoa tämmöisellä tuulella. Ja jos ei sitä mitään merkkiä tule, niin sitten vaan eteenpäin. Ja tästä me lähdetään menemään nyt sektori kerrallaan. Seuraava mennään vähän. Seuraava kivikko otetaan pikkusen enemmän alatuuleen. Heitetään siihen 2-3 heittoa. Ja sitten taas otetaan enemmän ja enemmän. Mennään järjestyksessä näitä ja lähdetään hakemaan, että mistä me ruvetaan tapahtumia saamaan. Lämpöisen veden ahven on tosiaan semmoinen kala, että ei perustu niin hirveästi semmoiseen viehehienostokikkailuun, vaan perustuu siihen, että me löydetään se aktiivinen kala ja se antaa meille kyllä merkin sitten, kun ollaan kalapaikoilla. Melkein sanotaan, että ensimmäinen 1-2 heittoa, niin siellä on kalakiikku, ollaan niin kuin hyvällä kalapaikalla. Eli perustuu siihen liikkeeseen ja pyritään etsiin sitä aktiivista kaloa. Eli tässä matalan kalastuksessa on tosi tärkeää, nyt kun me kalastetaan äärimatalissa ja kalastetaan kovilla vieheillä, kovien viehdeiden painot, varsinkin näissä pleideissä. Mulla on tässä käytössä nyt tämmöinen Stormin pleidi. Tämä on 13 grammaa paino. Toki näitä löytyy kevyempiäkin, mutta tämä toimii tämä 13 grammanenkin ihan hyvin täällä supermatalassa. Elikkä heittotekniikassa on tärkeä asia, kun
se on heti periaatteessa pohjassa, kun vettä ei ole, niin on äärettömän tärkeää se, että me topataan tämä heitto ilmassa. Eli täällä ei haeta mitään pohjia, vaan me pyritään tuomaan tätä vaan tätä tuotetta mahdollisimman lujaa ja yritetään saada sille kalalle huomio siihen voimakkaasti uimaan vieheeseen ja se lähtee sitten voimakkaasti siihen ampuu myös kiinni. Eli heittotekniikasta sen verta, eli kun viehe heitetään, ennen kuin viehe tippuu veteen, noin 2 metriä ennen me pistetään sanka kiinni. Se imasee sen siiman suoraksi ja me päästään heti kelaan. Ja päästään tuleen tosi pinnassa. Eli heitto, sanka kiinni ja kelaus. Lähtee välittömästi kelaus ja tuodaan lujoa. Ja sitten kun me tiedetään, että siinä on esimerkiksi 4-50 senttiä vettä, tämä voi pikkusen tätä kelausta vaan hidastaa taas vauhtia. Tuodaan vauhdikkaasti. Ja tämä voi tuntua aluksi, että ei tästä tule yhtään mitään, että ei varmasti kerkiä tuohon kala ottaa, mutta kun me päästään kala paikalle, niin se lykkää välittömästi kiinni. Eli heitto, sanka kiinni ilmasta ja välitön kelaus. Silloin meillä on koko ajan siima suorana, varsinkin kun tuuli nousee. Me heitetään vähänkin sivutuuleen, niin tämä ongelma korostuu entisestään. Että 1-2 meillä onkin 10 metriä tuo siimapussi ja se tuuli pääsee nappaan siihen kiinni. Ja sitten meillä on pleidi pohjassa ja taas harmittaa. Ja toi heittosektoreiden väli saa olla tuossa hyvin semmoinen 15-20 metriä, että ei tarvi ihan samaa reikää heittää, jos siinä siitä ei tärppejä tule. Nyt otti ensimmäinen ahven kiinni. Nätti ahven, se oli ihan tuosta, mä tunsin kun se lähti jo tuolta ihan kiven sivusta perään ja se oli... Se lähti sieltä tökkään. Aivan upea ruokakala. Se otti tähän Stormin Komokun spinner, tai tähän blade-vieheeseen. Lähdetään kampoon. Nyt siitä saatiin ensimmäinen tapahtuma. Oletusarvo on, että siinä on enemmän niitä. Lähdetään kampoon. Nyt kun me saatiin tosta tapahtuma, niin nyt me heitetään ihan samaan reikään sitten seuraava heitto. Jos siitä tulee toinen, niin sitten siinä on olettamus, että siinä on vähän enemmän sitä kaloa. Jos ei se anna toista ahventa, niin sitten me heitetään heti vähän eri kulmaa. Nyt otti pohjaa. Nyt tulee tätä, mikä tekee karusta kivikosta ja sitten kalakivikosta tekee eron. Niin yleensä ottaen näillä hyvillä ahvenkivikoilla on aina tämmöistä heineä. Mitä sä oot yleensä huomannut, mitkä sieltä tulee ensimmäisenä? Moni väittää, että sitä ahvenparvesta monta kertaa se isommat yksilöt tykkää ottaa ekana. Että kyllä se isopää edellä tulee monesti kyllä ja se olisi tärkeää saada siitä heti niin kuin hallintoon. Että ja sitten tämä on niin kuin tosi yleistä se, että kun matalassa kalastetaan, niin siinä monesti tulee se ahven ja siinä sitä seuraa sitä. Yhtä ahventa niin kuin seuraa tosi monta ahventa. Et se on niin kuin, et jos joku kaverin kanssa kalastaa ja kaveri heittää heti tonne vieheen ja siellä heti ahven kiinni, niin sinne kannattaa kyllä melkein toisenkin ropsasta. Sitten ei kannata ahnehtia, ettei kannata tuoda liian syvällä käy näin. Ei sano tuota ennemmin. Räpsyllä se lähti irti. Millä sä sinne heitit? Kutosen. Joo niin. Ripparia. Kato. Tuli hieno ahven perässä. Ota tuossa tonne päin Jyrgenssonin yhdet heidät. Se jatkuu se kiviriutta vielä tonne. Se lähti just siihen suuntaan toi kaveri. Siinä oli nätti ahven tuli perässä. Joo. Oli 30 lusa. 30 lusa? 30 lusa. Nyt siellä käy pikku ahvenet hakkaamassa. Ainoa vaan, että kyllä tuo teho tulee siinä, että pidetään tuo vavan kärki sitä siimaa kohti, eli hallitaan se uitto parhaalla mahdollisella tavalla. Joo, ja tämä kelausrytmitys saa olla tämmöinen niin kuin nopea, mutta epäsäännöllinen silti, että ja voi tuoda vaikka 5, 6, 7 nopeita ja sitten pieni rauhoitus ja taas nopeita. Laitetaan vähän romin välkettä. Laitatko romin välkeä? Laitetaan vähän kromivilkkumaan. Romin väläke.
Se on semmoinen, että silläkin on jännä vaikutus välillä. Välillä ei kestä yhtään kiiltoa ja välillä sitten huutaa sitten. Joo. Siinä on vähän paha pelko, että sitten on hauekin tykkää kiiltävästi. Liekkö sukua harakoille. Tuossa tulee vielä ihan supermatala, näkyykin tuossa noin pintakin. Pitää heittää vielä toi. Siinä oli, katsokos mitä teki tota, mitä teki tää 7,5 rammanen. Rupes tulee sälppeä. Mä annan vielä yhden tälle ja sitten mä pistän siitä sen 10-rammasen. Mä haen, olisiko se 10-rammanen sitten se... Välimallin jätkät. Niin. Silloin kun heitetään matalan puolelle, niin kelaus saa olla jatkuvaa. Ja sitten mä heitän tosta yhden malliheiton tonne penkkaan. Eli tuo on tommonen 3-4 metriä nyt vettä. Niin silloin kun me kalastetaan penkkaa, niin se voi hyvin päästää tuo heiton päässä pohjaan. Eli siima löystyy samalla lailla kuin perus jigikalastustekniikassa. Ja sitten lähdetään tuomaan. Tää pleidikalastuksen syvän kalastuksessa saa olla pitkäjaksoisempia kymmenkunta kelausta. Toppi. Päästetään vähän tippuu ja taas lähdetään tuomaan. Pieni kelauksen rytmityksen hidastaminen, se pleidi ottaa taas syvyyttä ja taas lähdetään tuomaan. Tähän kivikkoon nyt on annettu jo, vaikka muutamia kaloja tullut, annettu suhteellisen paljon aikaa. Niin tämmönen paikka melkein voi niinku kannattaa tota unohtaa ja lähteä tekemään töitä, voi lähteä etsiin uusia alueita. Tämä vähän kuvaa. Jumala, tuo voi olla hyvin ahventa. Nyt on hyvä vähän vuoden. Parempi jo. Mata haavi. Nyt on oikeasti hyvä haavi. Mata haavi. Nyt on hyvä haavi. Päivän ehdotonta eliittiä. Ai että kun toimii tää lapa upeasti. Nyt on oikeasti fätsäkissä kyllä aika junttipää. Jos ei... No niin tullaan tuohon valmiin. Isolla rapalalla. Kato! Hyvä Kalle! Kato! Nyt on hyvä. Nyt heitin tuohon penkkoon. Fatterjackilla. On nätti haave. No niin, nyt tultiin seuraavalle kivikolle, lähdetään tätä kampoon taas. Aloitetaan tuolta ihan matalasta ja sitten siirrytään tuohon pikkusen penkkaan. Jürgensonilla on nyt tuota Ripping Wrapin kutonen, kun se on? Vitonen. Ja mulla on nyt tää 10-grammanen Stormin Blade. Lähdetään tästä vaan nakuttaan. Ja sitten jos kaverin kanssakin kalastelette, niin se kannattaa tosiaan muistaa se, että jos toisella ottaa kala kiinni ja se on varsinkin parempi ahven. Nyt Kalle sai kalan, mutta ei se ole parempaa. Niin yleensä ottaen siellä on siinä samassa lävessä voi. Ne menee vähän niin kuin porukassa. Ottiko kromin välkkeeseen? Otti. Tupla tärppi. Double hook. Kivikolisee. Sitten pikku toppi tuohon penkkaan. Ja se tosiaan se matalan penkka voi olla se, että se on 1,5 metristä 80 senttiin, kun sä voit tehdä sen ensimmäisen pienen pehmennyksen siihen kelausrytmitykseen. Ai tuo pulpetti tuossa haittas harrastusta. Siellä kävi, mutta tunaroin se. Ota uusis. Mitäs sä teet tärpin jälkeen? Otatko sä pienen pysäytyksen, otatko sä nopeamman? En, mä melkein kiihdytän sitä vauhtia. Joo, eli sä otat sen pienen spurtin joo. Heti perään, joo. Sitten taas niin kun jikillä usein tehdään toisinpäin, että... Se on monta kertaa auttaa jo pelkästään sekin, että se juniorille opettaa sen. Kelaa, no, ja sitten jos tulee tärppi, niin nostaa sen vastarin, vie sen loppuun asti. Siitä huolimatta, vaikka kala irtoisi, se ottaa väkisin sen pienen spurtin, niin just monta näin. Kertaa lyö heti uusiksi. Mä otan tuohon toiseen kulmaan, siinä taisi olla kans matalaa. Mä annan tuosta yli tuosta tuonne ihan, mä heitän ihan tuonne kivien väliin. Yhden tuonne kivien väliin. Ripparissa kannattaa myös välillä tehdä se, kun heti siinä vaiheessa, kun viehet tippuu veteen ja rupeaa kelaamaan, jos ei se mä uinti tunnu. Kyllä komia nahvene. Kyllä tästäkin iso tulee, mutta aikoo ottaa. Aikoo ottaa. Tekee pienen nykäsyn vavalla, niin tuntee se uinni ja sitten voi ruveta kelaamaan. Joo. Ja sekin on tärkeä tosiaan näissä ripping wrap-tyyppisissä ja play-tyyppisissä vieheissä. Minkä takia kannattaa se
heitto topata siellä ilmassa, niin se auttaa siihen, että nämä ei mene sotkuun. Se kääntyy oikein päin. Se kääntyy oikein päin ja se on heti niin kuin uintivalmiudessa. Et silloin kun jos sen päästät löysästä tuonne vaan kalastasi penkastakin, niin siinä on vähän ongelmaa tosiaan, jos sen päästää ja vapaana sinne. Nyt tuli heti tuolle ilmava. Oliko ilmava? Oli vähän ilmava heitto. Taisi vähän kala. Kalle onkin kaloja. Kalle vetää kaloja ja mä teen ilmavia heittoja. Kromin pärske. No niin. Ihan on tuollaista mättiä, 27. Se on sitä. Mustoa pientä ahventa. Tosiaan tämmöisissä kivikoissa, missä on voimakkaasti pintakiviä, niin usein niistä tässä matalassa sektorissa on myös semmoisia hyviä varjokiviä. Eli ne kannattaa heittää myös tämä penkka. Siinä ei tarvitse olla kuin yksi kivikko tai yksi kivi, mikä kerää sitten sen muutaman isomman ahvenen. Nyt tämä kivikko on taas semmoinen, että kun me saadaan tästä 10 ahventa ja meillä ei ole yhtään kalaa niistä semmoisia niin kuin paremman kokoisia ahvenia, niin se on yleensä sen merkki, että siinä ei ole sitä isompaa ahventa. Se antaa kyllä nopeata sen merkin silloin, kun siinä se isompi ahven on. Niin. Tässä tosiaan, kun ahventa kalastellaan ja vaikka vavat, mitä jäykemmillä vavoilla kalastellaan, sitä löysemmällä jarrusaalla, mutta esimerkiksi nyt, kun mä tein vastaiskun tälle ahvenelle, vaikka on pehmeä vapa, niin jarrut saa olla tässä hommassa ihan tällä, että käsin pystyy veteen. Silloin ne ei riko välineitä ja eikä itteensä. Ja siinä tuli nyt vähän tommonen parempi. Vähän parempi. Pykämä ja parempi affenainen. Ja tämäkin oli niinku pikkusen sektorista sivussa, että heitettiin on niinku, toki tuossa voi olla, kun ei noita kaikkia näe milleen, että sitten monesti kun ajelet täällä näin, niin vähän välillä kolahtoo tai sitten huomaat sen kiven vasta, kun meet ihan ajamalla ohi. Mutta ihan nätti matala nahave. Mutta se onkin se, että jos niitä matalia ajelee, niin kannattaa pitää tuo konetrimmi vähän korkealla. Kyllä. Varmuuden vuoksi, ettei nyt ihan ehdoin tahdoin lähde vehkeitään rikkoa sinne. Mutta toi kala oli semmoinen, että oli ihan mukava, että tuli yksi vähän parempi ahven tästä, mutta mä ehdotan silti Jyrkönssoni semmoista, että me lähdetään kulkuun. Se passaa niin mykkä bra. Tässä vielä tämän vetohomman jälkeen yksi paikka. Tässä tuli vetämällä muutama hieno ahve ja kokeillaan, että saataisiko me tästä sitten heittämällä tästä luodon ja kivien sivusta kalaa. Mä pistän tommosen pikkusen tummemman 13 grammasen Stormin Bladein. Toi rapuhommakin antoi ihan mukavasti tapahtumaa, mutta ei kumminkaan ihan mitään superviehätystä. Heitä sieltä vaan, otetaan tuonne ihan yritetään, toi tuli aika syvänä toi vesi, niin otetaan ihan tonne nollakiville. Lähdetään sieltä tuomaan, katsotaan onko tuossa yhteen ahventa. On nätti ahve, hyvä, aivan loistava. Niin yrittää heti ampua sen, kun tuntee, että se varmasti on kivessä, niin yrittää heti ampua sen vieheen sinne suuntaan, mistä se viehe on sinne kivenkoloon mennyt. Eli se, kun se siellä kivenkolossa on, niin tänne päin se ei todennäköisesti kyllä pois tule. Me voitais tohon vielä käydään toi vielä antamassa. Tuo on niin hyvän näköinen toi. Kato toi ulkokivikon kulma tuolta. Ai veljet. Siihen lopetetaan. Kato. Oliko double hook? Double hook. Tää ei
Tällä ei pääse vielä suureen kesäkisoon tällä kalalla. Kuinkas se? Ei oo. Ei tarvitse pelätä. Otetaan tota... Pieniä on ahvet. Otetaanko me vielä semmonen homma, että käydään toi kivikko vielä heittämässä tuolta. Siellä murtoa niihin ja se on vähän tämmönen eri tyyppi ja se on vähän ulompana. Käydäänkö me sen vielä kokeilemassa? Tehdään se. Tähän me odotetaan sitten joku hyvä lopetus. Meidän tästä odotetaan 15 ahventa ja sitten lähdetään. Etkö usko? Otetaan vaan. Eikö se uskon asiaa? Jos odotetaan, niin otetaan. Heti löytyy. Onko pare? On tää selkeästi heti niinku... Kato! Seuraa kymmenkunta. Kato. Joo, tulee perässä. Kato, se on heti kun siihen tulee toi... Sammalpeti, niin siellä heti kato poikia eri lailla kotona. Oh. Ihan nätti ahve. Oh. Ota sä se kulma, mä heitän ton ulkoreunan tosta. Heitä heti. Kato. Kala kiivake on viehettä. On siellä vielä. Kato, räpsystä lähti töysään, niin se heti sen jälkeen. Mä ajattelin, nyt se hulluks heittäytyy, jos on siima poikki ja silti on kala kiinni, niin tota... Ei se oo. Tuntuu vaan, että sinne meni, kun otti löysää. Kato, nättiä ahventa. Joo. Oh. Tules tänne. Onko pare? Ei samanlaista pali. Kato, kun seuraa tuossa, kato. Monta. Tässä on hyviä ahventa. Tässä on ahventa. Tässä on affenta. Ihan hyvän kokosta affenta. Oho. Nätti affenta. Vauhtia se on antoa raakasti. Siinä on nyt jonkinmoinen niin kuin sähköisyyselementti olevinansa, kun siitä rupeaa tulemaan tavaroa vähän niin kuin sillä lailla, kun perushyvästä ahvenpaikasta sitten tulee niin. Nyt tota... No poikittaa suussa. Ahneita on. Ahneita. Autakko löi fättitsäkkiin, mutta teillä on nyt pikkusen tilanne, että semmoset, että jarru on pykämällä liian löysällä. No niin. Tässä on nyt kala. Ei se 15 hirveän kaukana ole, mitä sanoit. Ei oo. Puolet on hallussa. Nyt ei saisi sakeltoa sitten. Ei sakelleta. Nyt ei parane sakeltaa. Kato, kun oli komia ahve. Se on 3-5 huitteilla se. Lattian kautta, 32, suurin piirtein, 31-32, kaunista. Se tässä matalan ahvenessa on se, että jos me ollaan saatu tästä 9 kaloa, niin tässä on niitä vaikka kuinka paljon ollut. Mutta joka kerta kun me vedetään tuota kala, niin se parvi hajoo. Joo, se rikkoo. Siellä tulee yleensä 3-4 kaloa niin kuin perässä sen yhden ahvenen perässä. Se kuuluu tähän perus hommaan, että senkin takia, että tämmöisessä niin kuin matalan kalastuksessa tommoset pitkäheittoiset vieheet on niin kuin hyviä, bladeit, erityyppiset painolipat, kun niiden heitto-ominaisuudet on niin paljon paremmat kuin tämmöisiin, varsinkin jos vähän tuuli käy tämmöisiin kevyen vapuihin. Siinähän on huippuhyviä välineitä, mutta tota, heittopituudet on vaan vähän eri luokkaa, että tuossa on ihan hyvän oloinen ahve. Mutta Jyrki, jos on tuota takakivikkoa päiten tuohon väliin, niin haki fättitsäkin siitä aika mukavasti. Niin se on näiden vaappujen niin kuin heikkous, sanotaan se heittopituus ja sitten se, että se optimisyvyys näille, että me saataisiin mahdollisimman tasainen kelaus näihin. Siinä näissä vähän niin kuin häviää tommosiin turpalavuttomiin, mutta ehdottoman tärkeitä olla kumminkin ahvenen kalastuspakissa. Nämä on välillä aivan ylivoimaisia vieheitä. Tässä voi vähän, jos haluaa, niin vähän pitempiä toppeja pitää, että saa vaappukalastuksessa on sitä vähän ylemmäs sitä, kun on kelluvia vehkeitä, niin tämä on semmoista touhua, että niin kuin monesti jos te tuutte tämmöiseen kivikkoon tai johonkin vitalikkoon ja siitä tulee kymmenkunta ahventa äreesti, niin siinä parvessa todennäköisesti siinä silti on, mistä te saatte 10 ahventa, niin
siinä on, voi olla 50 ahventa, se hajoaa vaan. Nytkin se tiputti tonne parikymmentä metriä alemmas ja sitten tullaan 2 tunnin päästä uudestaan tämmöiseen paikkoon, niin se on kerännyt tuossa joukkueensa niin sanotusti paketin kasoon. Kalle lupas 15 ahventa. Se on nyt siis siitä.